Yleiskatsaus Kolbenschmidt-välysnauhaan. Voit käyttää Kolbenschmidtin välysnauhasarjaa kampiakselin laakereiden välyksen mittaamiseen. Välysnauhojen avulla voit mitata välyksen tarkasti alueilla, joilla tavanomaista välysmittaa ei voi käyttää. Sarja sisältää 10 muoviliuskaa, mitta-asteikon, käyttöohjeet. Kolbenschmidt-välysnauhasarja ja monet muut autotuotteet ovat saatavilla sovelluksessamme. Ennen mittaamista poista rasva pohjalevyn pinnalta sekä laakerikansista ja laakeriliuskoista. Aseta laakeriliuskat asennuspaikoilleen. Aseta kampiakseli pohjalevyyn. Ota välysnauha esiin. Pidä laakerirasvaa valmiina. Levitä pieni määrä rasvaa akselin liukupinnalle. Aseta välysnauha rasvan päälle niin, että se tarttuu pintaan. Ennen laakerikannen asentamista levitä laakeriliuskan pinnalle silikonisuihketta, jotta mittaliuska ei tartu siihen kiinni. Asenna laakerikansi kiinnityspaikkaansa. Öljyä pulttien kierteet ja pulttien päiden alapuoli varmistaaksesi, että kampiakseli on kiristetty oikein. Kierrä ja kiristä pultit oikeaan momenttiin momenttiavaimella tarkan mittaustuloksen saamiseksi. Vältä kampiakselin kääntämistä. Irrota laakerikanne. Pidä mitta-asteikkoa mittausliuskan vieressä. Määrittääksesi laakerivälyksen, vertaa asteikon arvoja välysnauhaan. Poista käytetty välysnauha ennen uudelleen kokoamista. Nyt voit varmistaa, että öljyvälykset ovat oikeissa rajoissa. Löydät tämän ja monia muita tuotteita sovelluksestamme.